No niin, mitäs laitetta? Pitäis pojalle uusi pöytätennismailla hankkia, kun vanha jo ihan puhki pelattu. Poika otti puolen vuoden treenauksella piirimestaruuksista pronssia. Pingiksessä? Kyllä. Tykkäät sä pelaa pinkiponkki? Tykkäät sä pelaa ponkki-pinki? Tykkäät sä pelaa World of Warcraft? No onhan se kiva peli, mutta ollaanko ihan rehellisiä ja myönnetään kaikki, ettei poika tuu ikään sillä mitään naisia saamaan? No poika nyt pelailee ja kattelee ne naiset sitten myöhemmin. Kannattaskohan miettiä vähän pitemmällä tähtäimellä, ettei käy pojalle niin kuin isälle. Joo, no niin. Teillä varmaan on täällä Stigaa. Nyt kato ei mitään Stigaa, kun Everlastia. Jaa, no onko se joku uusi valmistaja sitten? Eikä kun se on vanha. Jaa, no... Se on vanha. Jaa, no... Vanha. Minkälaisia mailoja ne? No ei minkäänlaisia. Tossa on sortsit, kutka, nyppylä, possu, kala, ranskat ja päpärä. Koko paska 480. Poika rupee runkaamaan. No maailma sen verran kova. Jaa. No, kuinka hyvin nää sitten suojaa nämä varusteet? Jumalautes taitte. Voit leipasta ihan kunnolla. Siinä on pojalla kypärä päässä, ei käy kuinkaan. No enhänpä nyt lastannut. No vedä. Ettei käy pojalle niin kuin isälle. Se tumpaa paska. Mitä nopeammin tippuu, sen paskempaa tulee.